Päävalmentaja Mika Järvinen, FCV:n kausi 2015 kakkosen etelälohkossa on päättynyt kuudenteen sijaan ja sarjapaikan säilyttämiseen. Millainen maku jäi kaudesta? No, aika mielenkiintoinen kaiken kaikkiaan kausi oli. Ja oli melkoinen punnerus alusta loppuun asti. Että kyllä pitää sanoa se, että takki on ollut tyhjä 26 kertaa ainakin tällä kaudella. 27. peli nyt oli vähän sellainen, että oli sarjapaikka varmistettu jo, mutta kyllä 26 peliä punnerrettiin ja joka pelaaja on punnertanut ihan varmasti niin kuin kaikki mehut itsestään. Tämä oli valmentajanakin itselle ensimmäinen kausi kakkosessa, eli kaikki oli tavallaan opettelua ja se, että kaikki vastustajajoukkuet oli uusia, niistä piti saada tietoa aika paljonkin, varsinkin se ensimmäinen kolmannes, mitä pelattiin, niin se vei aikaa ihan ruhtinaallisesti aina ennen jokaista ottelua ottaa selvää vastustajasta, millainen vastustaja on tulossa. Ja sitten tietysti loppua kohti se vastustajasta tietojen saaminen helpottu siinä mielessä, että mitä pitemmälle kautta pelattiin, niin sitä enemmän meillä oli tietoa myöskin vastustajajoukkueesta. Mutta kaiken kaikkiaan kyllä akut aika tyhjät on kauden jälkeen. Että kyllä ihan hyvää tekee nyt tässä vaiheessa vähän huilailla. No, täyttyivätkö joukkueelle ennen kautta asetetut tavoitteet ja odotukset? No, me lähdettiin sillä tavoitteella liikkeelle, että jokainen peli lähdetään voittamaan. Ja kyllä jokainen peli yritettiin lähteä voittamaan kauden aikana. Ja välillä onnistuttiin, välillä epäonnistuttiin, mutta kyllä jokaisella takaraivossa kolkutteli ajatuksena kuitenkin se, että se suurin tavoite tältä kaudelta on sarjapaikan saavuttaminen, ja siinä onnistuttiin. Käsitellään sitten hieman pelikentän tapahtumia. Kuinka hyvin jengi omaksui ja toteutti haluamansa pelityyliä ja taktiikkaa kauden aikana? No, me ollaan periaatteessa pelattu sillä taktiikalla, jolla tälläkin kaudella suurin osa peleistä pelattiin jo 2 erillistä kautta kolmosessa. Että siinä mielessä siinä meidän pelitavassa ei ollut hirveästi uutta opeteltavaa, mutta se, mikä siihen meidän pelitapaan teki paljonkin tällä kaudella, oli se, että vastustajat oli huomattavasti laadukkaampia kuin kolmosessa, ja siellä on tila ja aika kentällä ollut tällä kaudella niin paljon vähäisempi kuin kolmosessa, että mä en oikein tiedä, että ymmärtääkö kaikki edes sitä, kuinka paljon vaativampi sarja tämä on kuin kolmonen. No, mitä seikkoja huomioit päättäessäsi sopivaa kokoonpanoa kuhunkin otteluun? Aina mietittiin vastustajaa ja mä en tiedä, joku valmentaja sanoo, että sille vastustajalle ei pidä antaa paljon painoarvoa, mutta mä oon kyllä asiasta ihan toista mieltä, että minun mielestä valmentajina voidaan lähteä paljon rauhallisemmin mielin jokaiseen peliin, kun tiedetään, millä tavalla vastustaja suurin piirtein tulee ja pelaa meitä vastaan. Ja kyllä mä uskon, että se on pelaajillekin rauhoittava tekijä, että tiedetään mahdollisimman paljon vastustajasta etukäteen. Ja se vaihteli kauden aikana aika paljon, että meillä rotaatio pyöri ihan mukavasti. Mutta toisaalta pitää myös sanoa se, että ehkä täällä Vaajakoskella on totuttu vuosien saatossa tiettyihin sementoituneisiin asioihin myöskin kokoonpanon suhteen. Ja kyllä tänä vuonna on jokainen sen nähnyt, että se on murentunut ja on kuitenkin lähdetty hakemaan vähän uuttakin verta kentälle. Ja, minun mielestä pelaajat on vastannut siihen haasteeseen kuitenkin kaiken kaikkiaan ihan hyvin, että siellä on kokoonpano elänyt matkan varrella. Mutta se on myöskin eräänlainen tapa pitää joukkue hereillä läpi kauden. No, FCV teki 27. pelissä yhteensä 31 maalia, mikä on etelälohkon joukkueista toiseksi vähiten. Mikä maalinteossa mätti? Vielä kun tuohon lisätään se, että
31 maalista 24 maalia tehtiin vieraskentällä ja kotikentällä 9 maalia, niin vielä mielenkiintoisempi tilanne, mutta kaiken kaikkiaan kyllä me pystyttiin luomaan maalipaikkoja ihan varmasti saman verran kuin vastustajajoukkueet, jolla jopa enemmän tällä kaudella. Mutta ehkä tässä kuitenkin osittain myöskin maksetaan sitä kolmosessa pelaamisen aikaa vieläkin. Et siellä on päästy liian helpolla kaksi viimeistä kautta ainakin minun ollessani joukkueen valmentajana. Niin se, että kaikki tilanteet tulee nopeammin ja vastustajat on terävämpiä, niin se vaikeuttaa sitä maalin tekemistäkin. Ja ei se helppoa ole, mutta kieltämättä se oli yksi Akilleen kantapää tällä kaudella. No miten joukkue onnistui hyökkäyspään erikoistilanteessa? Periaatteessa ihan yhtä hyvin kuin puolustuspään erikoistilanteessa. Ja se on tuossa sarjassa monen valmentajan kanssa matkan varrella, kun on puhuttu, niin erikoistilanteista joukkue teki todella vähän maaleja tuossa lohkossa kaiken kaikkiaan. Ei voi sanoa, että onnistui, kun ehkä yksi maali tehtiin kulman jälkitilanteesta. No yksi tehtiin muistaakseni sivuriaheiton jälkitilanteesta. Mutta saman verran meitä vastaan verkkoheilu sitten taas toisessa pääsee. No mitä mieltä olet joukkueen syöttöpelistä? No siinä on yksi asia, missä on selkeästi kehittämistä. Että kyllähän meidän onnistuneet prosentit yksittäisissä otteluissa, ne jää liian alas tällä hetkellä. Että siinä on yksi ihan selkeä parantamisen paikka tulevaisuuteen. Joo, kauden aikana nähtiinkin muutama päästetty maali, joka lähti keskialueen tai puolustuspään pallomenetyksestä. Tilanne ei kuitenkaan merkittävästi korjaantunut kauden aikana. Miten arvioisit tätä? No siis pallomenetyksestä yleensäkin, niin aina kun pallomenetys tapahtuu keskialueella, niin siitä tulee vaarallinen tilanne ihan sen takia, kun oma joukkue ei ole silloin ryhmittäytynyt puolustusasemiin oikein. Ja sitten pallomenetykset omassa puolustuspäässä, niin ne on vähän sellaisia asioita, että kaikkiin asioihin ei välttämättä pysty itsekään enää vaikuttamaan. Että kyllä se sellainen keskittyminen ja huolellisuus 90 minuuttia niin kuin läpi ottelun, niin se on kaiken kaikkiaan niin kuin asia, joka pitäisi saada vähän paremmalle mallille. Että siihen liittyy ihan syöttöprosentit ja kaikki muutkin. Että. Eli oliko pelaajien esitys ja toiminta kentällä sekä treeneissä riittävän laadukasta ja sitoutunutta kakkosen tasolla? Aivan varmasti on ollut, että ei siinä ole mitään ongelmaa. Kyllähän joukkue on ollut sitoutunut ja joukkue on puhaltanut hyvin yhteen hiileen läpi kauden. Ainahan voi sanoa, että pitäisi laittaa enemmän ja enemmän jokaisen itteensä likoon, mutta jossain se raja menee kuitenkin. Ja kun mietitään, että meillä on raskas kausi, niin joskus pitää myöskin vähän vannetta antaa löystyttää jokaisen vuorollaan, että ei tuollaista kautta pysty vetämään läpi, jos se vedetään koko ajan niin kuin yökirjellä. No, ringin laajuus oli noin 30 äijää. Mitä se merkitsee valmentajan kannalta? No, se merkitsee sitä, että kaikkien pitäminen tyytyväisenä on välillä aika haastavaa, mutta meillä oli hyvä tilanne siinä mielessä, että meillä oli farmisopimus Jämsänkosken Ilveksen kanssa, kolmosessa pelaavan Ilveksen kanssa, ja me saatiin sinne pelaajia tärkeitä peliminuutteja hakemaan. Ja kaiken kaikkiaan haastavaa, mutta tietysti oli välillä sellaisiakin pelejä, että eipä niitä pelaajia löytynyt edes 18, jolta mahtuu ottelupöytäkirja. Että kyllä siinä kyllä se rinki pitää aika laaja olla, kun kauteen lähtee. Aika moni muu joukkue koki pahojakin loukkaantumisia ja loukkaantumissumia kauden aikana. Että me painittiin niiden ongelmien kanssa talvi ja kevät. Ja silloin tilanne näytti todella pahalta, vielä ennen sarjan alkuakin.
siinä mielessä tietysti helppo sanoa, että varmaan olisi voitu vetää kausi pienemmälläkin ringillä läpi, koska niitä suuria loukkaantumissumia ei nyt kuitenkaan päässyt tulemaan. Että. Mutta jonakin päivänä tilanne voi olla taas toisin. No sitten tämä mielenkiintoinen tilasto, jota tässä vähän sivuttiinkin, eli kotiotteluiden sarjataulukossa FCV jäi siellä 9, mutta vierassaldo oli koko lohkon toiseksi paras. Mistä näin harvinainen tilasto voi johtua? No sitä on tullut pohdittua kyllä aika paljon tässä viimeisten päivienkin aikana. Ja siihen ei varmaan mitään yksittäistä selitystä löydy, mutta kyllä mä sen kun katsoo nyt niin kuin kokonaisuutena ja miettii, minkälaisilla pelialustoilla me ollaan pelattu, niin jotenkin on sellainen tunne, että silloin kun se pelialusta on nopea, niin me ollaan myöskin siinä pelissä paremmin mukana. Eli sopiiko tämmöiset pienemmät tekonurmakentät esimerkiksi FCV:lle paremmin kuin tämmöiset vaikka mitä meillä on tässä kotona? Ei varmasti siitä ole kiinni, että ei se, mä tiedä, sopiiko pienemmät kentät paremmin, että päinvastoin, että meillähän pitäisi olla kuitenkin juoksuvoimaisia hyökkääjiä ja hyökkäyspään pelaajia, että ei varmaan siitä ole kiinni, mutta se, että jotenkin on sellainen kutina takaraivossa, että silloin kun pelataan nurmikentällä ja nurmi on kuitenkin sellainen, että kun se pääsee kuivumaan, niin se pallon liike hidastuu aika paljon ja vastaavasti taas sitten tekonurmilla, niin pallo kulkee kyllä paljon nopeammin. No millainen oli kotistadionin nurmen kunto tässä sarkkeisena? No se nurmi on ollut yllättävän hyvässä kunnossa. Ja vielä ihan kauden viimeisessä pelissäkin se on ollut hyvässä kunnossa. Ei siinä ole mitään valittamista. Lähinnä se, että nopeat alustat. Nurmi ei ole kaikkein nopein alusta kuitenkaan. Nurmi on sateella nopea alusta, mutta muuten nurmi ei ole nopea alusta. Että se tuossa nyt on vähän kolkutellut ja ainakin yhtenä asiana tullut ihan selkeästi mieleen. Ja kun katsotaan noita meidän pelejä ja mistä me ollaan pisteitä haettu ja missä peleissä ollaan pisteitä haettu, niin kyllä siinä vaan niin on, että silloin kun se alusta on ollut nopeampi, niin pisteitäkin on tullut enemmän.